Miltä muuten tuntuu, kun huomenna on kesäloma? Älä nyt. Mitä tapahtuu? Austa. Voitte muuta arvata, onks mä tällainen ruskeihonen, vai tällainen vaaleihonen? Oho, mä säätin. Ei ruskealaisissa ole mitään vikana, mä vitupä. Siis jos ne osaa käyttää, jos pöllii koko ajan, niin sitten ei ole vitupä. Siinä on pellejä. Ei mitään pahalle, jos pöllii. Mä en vaan tekkäsi.